No niin, Kasper Elo, 3 ottelun viikko tiedossa. Huomenna eka vastassa Jokipojat täällä kotona Lappi-areenalla. Millaista peliä odotat tuosta huomisesta Jokipojat kohtaamisesta? Varmasti kova kamppailupeli ja kova vauhti. Tulee kaksin kamppailu, tulee kova osa. Ja vauhdikasta kova peli. Samanlainen peli kuin kaikki muutkin. No nyt on tosiaan siirrytty jo virallisesti kiekossakin, kiekko kevään puolelle, mutta jos palataan vielä vähäksi aikaa syksyyn, niin minkälaisen kouluarvosana antaisit itsellesi tuosta syksystä ja omasta pelaamisesta? Ja oli vähän vailahtelevaa ja sanotaan vaikka, että 6,5. No entäs mitä asioita pitää omassa pelissä kehittää, että toi numero kevätkaudella olisi vähän ehkä korkeampi? Olla paljon huolellisempi kiekonkaan ja ylipäätänsä kaikki ratkaista. Tämä oli vähän, ei ollut niin luontevaa ehkä pelaaminen, mitä itse on tottunut. Että sitä pitää yrittää parempaa, että pelaaminen tulisi luontevammaksi ja kaikki ratkaista sitä mukaan.